Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tuo huumeiden käyttö, niin sitä raportoidaan, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulla se on karannut ihan käsistä. Tämähän on samanlainen ilmiö, joka on tullut Ruotsiin ja Yhdysvaltoihin. Ja siihen, että se karkaa käsistä se huumeen käyttö, niin siihen tuntuu liittyvän se, että aikaisemmin, kun suomalaiset ovat kaupanneet niitä huumeita, niin nyt nämä maahanmuuttajataustaiset ovat ottaneet sen huumekaupan omakseen. Ja se on tehnyt sen, että poliisitkin ovat hyvin varuillaan. He eivät oikeastaan puutu kovin paljon näihin asioihin, koska heidänkin terveytensä on siinä vaarassa. Ja koska se rehottaa niin laajasti, nämä jengit ovat niin laajasti toimimissa, niin tämä tilanne on kasvamassa myös Suomessa erittäin hankalaksi. Hän on puhuttu sitä, että se väkivalta ja huumeet tulee myöskin Suomeen. Tässähän on ihan selvästi osa tätä kulttuurikapinaa, kulttuurimarksilaisuutta. Siihen kuuluu se, että ihminen ensin pitää saada oikeudet tehdä mitä haluaa, ja sitten ne, jotka ovat eri mieltä, niin heidät vaiennetaan. Ja näin ollen ADHD on yksi tällainen, kun siihen käytetään huumeita, niin jos joku sanoo, että onko se nyt järkevää, että otetaan huumeita, niin nämä vastaa, että heille nämä huumeet onkin hyvä asia. Mitään todistetta siitä pitemmän päälle, että ne huumeet olisi hyvä asia, ei kuitenkaan ole. Ja kun yhteiskunta sen 600 euron jälkeen, kun on laillisia lääkkeitä, niin maksaa ne huumeet sitten, niin tavallaan yhteiskunta tukee tätä huumausaineiden leviämistä. Se on ihan sama, millä verukkeella sitä varmasti on. Tällaisia ihmisiä, joilla on erilaisia ADHD-kaltaisia sairauksia, mutta pitää muistaa, että ADHD kehitettiin nimenomaan sitä varten Yhdysvalloissa, silloin kun tämä lääketeollisuus sai lopullisesti vallan silloin Obaman aikaan, että tämä lääketeollisuus osti Obaman tai tämän epädemokraattisen puolueen lopullisesti, niin kuin Robert Kennedy Jr. sen kertoi. Ja sen jälkeen tässä on tapahtuu tätä huumehommaa toisaalta niin kuin virallisesti lääkityksen muodossa, annetaan huumeita, ja sitten toinen on sitten ihan tämmöinen katukauppa ja muu, jossa vaan huumeita annetaan, eikä yritäkään esittää, että se on joku terveyden hoitamista tai jotain muuta vastaavaa. Nyt sitten oli tuossa Iltalehdessäkin, mä tuon esille sen takia, että te näette, että vasta nyt ruvetaan näitä käsittelemään, näitä aiheita, mitä minä olen käsitellyt ja mitä Yhdysvalloissa on tuotu esille. Ruotsissa ei paljon uskalletakaan puhua, kun mä olin Ruotsissa juttelin, niin ne sanoivat, että se on todellisuudessa ihan kauhea se tilanne, että niin kun tiettyihin paikkoon pimeiden tullen, niin Ruotsin vähäkään niillä tietyillä osilla, ja se alkaa olla vähän joka puolella, ei ole terveellistä ja turvallista mennä. Ja ne huumeporukat, niin ne tarvitsee rahaa ja ne tekee ryöstöjä ja näin se, ja rikoksia, ja se tulee Suomeenkin lisääntymään. Ja nämä ammattilaiset nyt siellä Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla sanovat, esimerkiksi heidän näkemyksensä on, että tämä on karannut jo täysin käsistä. Eli koko järjestelmä ei ole luotu näin huonossa kunnossa olevia ihmisiä varten. Eli kun nyt, no mennään sitten vähän niin, mitä uusia huumeita on tullut, jotka on pahentanut tätä tilannetta. Että tämähän on tämä otsikko ollut monessakin lehdissä, että ihmiset kävelevät oudossa linkussa Helsingissä. Päihteenkäyttäjätkin ovat huolissaan. Tämä huumetilanne Helsingin kaduilla on kärjistynyt, aineita myydään avoimesti ja käyttäjät ovat entistä huonommassa kunnossa.
A-klinikkasäätiön Annuska Dalmaso kertoo vallitsevasta tilanteesta ja muun muassa siitä, kuinka pelkkuna tunnetun muuntohuumeen yleistyminen näkyy. No niin, taas.